Moi YouTube! Nyt ois tämmönen Sunin Cream Soda makutesti. Tää on vaniljasen kuplivimmassa muodossa. No niin. Oho, aika vahva pakkaus. Ihan hyvää on. Maistuuko myös vaniljalta? Tää on kyllä aika halpaakin. Olikohan se €30 kaupassa? Maku on 6/5. Otan vähän lisää. Kuplii mukavasti suussa. Suosittelen. Hieno pakkauskin on. On hyvää.